sauvat sulle ensi viikolla. Joo, kyllä se arvonlisävero tulee siihen päälle tietenkin. Joo, tein mä näin. Jep, moi. Sulla on kyllä pirun nopeat toimitusajat. Meidän yhtiö ATK-puoli arvostaa teidän ohjelmaa. Kuinka kauan sä oot oikein tuota firmaa pyörittää? Melkein vuoden ja ihan hyvin on mennyt. Tosin paremminkin voisi mennä. No se on oikein. Ikinä ei pidä olla liian tyytyväinen. No tuota. Eiköhän tää ole selvää. Tehdään vaan tästäkin ne kauppa. Edullisia nopeinhan sä oot. Hyvä. Sopiiko, että saat ne vaikka ensi viikolla? Nää tilaukset pitäisi saada valmiiksi ensi viikoksi. En mä tiedä. Tämä toinen on simppeli, mutta tämä toinen. Ei me ole tehty näin vaikeaa näin pienellä toimitusajalla. Tämä voi vaatia ylityötunteja. Ja sä tiedät. No sitten tehdään ylitöitä. Osku, hei. Me just tehtiin helvetimoinen työropima niiden Ruotsin kauppojen takia. Läheltä piti, ettei tullut muijan kanssa ero. Sitä paitsi me ollaan ihan puhki. No tää homma on kyllä saatava ensi viikoksi. Mä lupasin niille. Osku, hei. Lähdäks kaljalle? Mä tarjoan. En mä voi. Mulla on vielä kirjoitettava parit tarjoukset. No, joku toinen kerta sitten. Terve. Joo, moi. Jumala, auta tuo jätkäosaa välillä rassata. Sä teet tässä meillä hommia vaikka kuinka perkeleesti. Toisaalta tekeehän se itse kaksi kertaa enemmän, mutta ei sitä ottis meiltä ihan samaa vaan. Vittu mä menisin hermostua kyllä päivällä. Se ei kyllä välitä mistään muusta kuin tuosta paskan firmasta. Eikä sillä ole kotia? Ei. Anteeksi hirveesti. Tää tippui ihan vahingossa. Ei se mitään. Mä vaan vähän pelästyin. Ollut ottamaan täällä ihan yksi. Mut eikö teillä ollut tapana siivota aamuisin? Joo, oli. Mutta me ollaan nyt saatu tästä kiinteistöstä muutama yritys lisää ja pitäisi herätä jo aamu 13, jos meinas saada kaikki ne siivottua ennen aukeamisaikoja. No joo, käyhän se näinkin. Hei, kuule. Työn iloa. Sitä samaa. Me saatiin se Nykordin ohjelma jo valmiiksi. Pistettiin se jo CD:llekin. Hyvä. Ja Janne, kiitti. Et kai sä taas mennä tänne hommiin jäädä. Meinaa. On vähän pakko. Olis tässä yksi tilaus vielä. Hei. Kyllä tämä homma vähemmälläkin pyörii.
suotta itseäsi täällä työllä tapahtuu. Homma on joku nainen. Kyllä se sun pitää täältä pois. Nimimerkillä kokemusta omaava. Joo, varmaa. No, okei. Terve sitten. Joo, moi. Hei. Ai, hei. Jaha, taas siivoamassa vai? Joo, joka ilta. Jaha. Sä oot kans joka ilta töissä. Sähän nyt pitkiä päiviä teet. On pakko tehdä. Se on tätä yrittäjien arkia. Kuinka sä jaksat? No, kyllä sitä jaksaa, kun sille päälle sattuu. Joo, ei vaan mun täytyy mennä takaisin töihin. Mun pitää mennä siivoon. Tässä on vielä paljon hommaa. Tämä olisi suuri tilaus. Ja tiedän, kuinka tärkeää se olisi teille. Te olette laadukas ja edullinen. Mutta valitettavasti löytyi toinen, joka myöskin oli laadukas, mutta vähän edullisempi. Valitan. No, ei se mitään. Tämähän on bisnestä. Tehdään sitten joskus toista yhteistyötä. En varmasti. Täällä. Muuten vaan istuskele. Onko sulla joku hätä? Ei mulla. Tai no vittu. Mulla meni vaan niin iso kaula puihin. Olen tehnyt hirveesti hommia sen eteen. Se olisi vaan ollut niin tärkeetä mun firmalle. Voi harmi. Me joudun pian helposti irtisanomaan porukkaa töistä, sen mä pian löydän uutta kauppaa tilalla. Kyllä sä löydät. Mä oon varma siitä. Mä teen niin helvetisti hommiakin. Vitun tyhmä. Tuu vaikka mun luo teelle. Mun pitäis olla töissä. Ei sun kannata sinne nyt mennä. Sä oot niin masentunut, että sä tartutat sen vaan muihinkin. Huomenna saa paljon paremmalla mielellä. Soita vaan mun luota töihin. Tiina. Kiitos. Mulla on paljon parempi olla. Hyvä.
Tervasti seinälle. Se myöhästy. Ja hymyilee, kun hangon keksi. Naisenhan se on löytänyt. Sopii epäillä. Ei mulla mikään oo. Mä vaan nukun pommi. Pitää säkin. Mä oon aina ajatellut, että tää olisi jotenkin niin kuin sellaista turhanpäiväistä. Ja mä ajattelin, että jos mä teen oikein helvetisti töitä, niin mä oon elämäni tyytyväinen. Mä en silloin tiennyt, että ihminen voisi tulla näin onnelliseksi, niin kuin mä nyt oon. Enkä mä halua hukata tätä kaikkea siihen pelkkään nukkumiseen. Muuten herätikö sä? Joo. Hyvä. Osku, voitaisko me vähän jutella? Okei. Missäs lisätilaukset viipyy? Jossakin. Se iso homma meni puihin ja uutta on vaikea löytää. No, ensi viikolla loppuu hommat. Meinaan kaikki on jo aika huolissaan. No mä yritän, mutta en mä jaksa loputtaa mihin. Saatana, ensin valitaan siitä, kun ollaan ylitöissä, ja sitten valitaan siitä, kun ei oo hommia. Perkele, tässä ollaan huolissaan firmasta ja tulevaisuudesta. Se olisi saatana herrankin vähän miettivän tätä hommaa. Siis nyt saa riittää. Älä sotuu jätkä mua neuvomaan. Me sentään omistetaan firma ja maksaa palkat. Älä saatana uho. Jos saisit tätä nykyään saman verran töissä kuin työntekijäs, niin tässä ei olisi mitään ongelmia. Haista kuule jätkä vittu! Voi hitto. Mä en tiedä. Firma menee alta ja se mä saa tehtyä lisää kauppoja. Tulee kaikki järjestyä. Toivottavasti. Muuten mä oon vitun velkani jätkä. Vaasan data, Osku. Hyvää päivää. Että mitä? No, me hyväksymme teidän tarjouksenne. Kas kun se yhtiö, jonka kanssa meidän piti tehdä kaupat, meni konkurssiin. Teillä oli onnea. Koska voitte aloittaa toimitukset? Mitä nyt? Me saatiin se Lundikauppa kuitenkin. Se firma, joka vei sen meidän edestä, meni konkkaan. Ihan tosi. Yes. No, mitä luulette? Saadaanko ensimmäiset ohjelmat toimitettua heille jo 2 viikon päästä? Thank you.
Tiina, hei! Missä sä oot ollut? Me saatiin se tilaus ja nyt kaikki menee ihan hyvin. Mihin sä oot ollut 4 päivää? Töis mä oon ollut. Eiks tajuu, me saatiin se tilaus. Ja meillä on ollut pirusti hommia viime päivinä. Töis? Mähän oon siellä siivoamassa eikä sua siellä näkyy. En mä oon minne toimistolla ollut. Mä oon joutunut hyppäämään ympäri kaupunkia. Sä et edes soittanut. Sori. Mä unohdin. Voi helvetti, kuinka joku voi unohtaa. Anna anteeksi. En mä sua unohtanut. Mä oon ollut niin sekaisin tästä kaupasta. Se pelasti mut ja... Anna anteeksi. Sä oot mulle kaikki kaikessa ja sä kyllä tiedät sen. Pien mulla on enemmänkin aikaa ja sitten voidaankin olla niin paljon yhdessä, että käydään toistamme hermoilla. Mun äiti muuten soitti ja mä kerroin susta. Sanoit, että voitais mennä käymään. Mä ajattelin, että voitais mennä vaikka ensi lauantai. Ai paha, mun pitäisi olla töissä. Mitä nyt? Painu sinne paskafirmaas. Oi vittu, mä sitä luulen, että sä edes ymmärtäisit. Mut vitut! Tuolla asenteella sä et ainakaan tuu takaa. Sä et voi tajuta mun asemaa! Saat sä päivityksen iltapäivällä? Joo. No, eihän mä ollut sellasin aikaa, kun firma kasvoi naimisissa. Joo, moi. Jotain Osku Vasedatasta, hei. Tänne meille ei ole tullut sivuja tänään, että mikä on? Jaa. No joo. Sellaista sattuu. Koska sitä uusi aloittaa? Joo. No hyvä. Joo, terve. Voisinko joskus tulla esittelemään näitä ohjelmia teille? Joo. No, ei voi mitään. Kuulkaas. No haistakaa vittu!
kannattaa vähän ajatella. Paskat firmasta.